No niin, moi kaikille. Tää on tosi, anteeksi mä heti sekoan sanoissakin, mutta tää on tosi outoa mulle, tai täällä mun kanavalle. Eli siis mä näytän naamani tässä videossa. Ja joo, näyttää siltä kun mulla olisi huulipuna, että mun hiukset olisi aika lailla värityt. Mutta oikeasti mulla ei ole mitään sellaista, vaan vääristää vähän tää kännykkä. Se oli kaikki taustaäänet, kaikki mahdollinen turha, mitä tässä nyt voi kuulua, koska LVS Hiljanen on tuolla taustalla. Ja nyt me olemme täällä Vetelissä, niin kuin minä siinä synttärispesiaalissa, minkä silloin etukäteen laitoin, niin kerroinkin. Ja joo, me ollaan oltu täällä nyt 2 päivää ja me lähdetään sunnuntaina. Ja tänään on lauantai. Joo. Ja mulla oli eilen synttärit, tai mä täytin 13 vuotta. Ja mä sanoin, että mä kuvaan, kun me ollaan siellä kalastamassa sen äitin tätin miehen kanssa. Mutta enhän mä saanut mitään kuvamateriaalia tietenkään siltä päivältä. Ja se harmittaa. Mutta minulla oli virveli kädessä, molemmat kädet kiinni siinä virvelissä. Enhän minä voinut kuvata. Ja niin. Mutta ei sitä oikein. Mitä nyt, pari haukea ja ahventa ja kuhaa tuli, mutta ei oikein mitään muuta. Siitä ei varmaan edes kiinnostaa, että mitä kaloja tuli, mutta ihan sama. Ja nyt mennään siihen pääaiheeseen, mikä oli varmaan kaikkein ihaninta tällä reissulla. Eli mä näytän nyt Lumen, eli mun tätin koiran. Ei tätin. Siis kummitädin koiran. Niin, odottakapas hetki. Tässä on nyt Lumi. Näkyy vähän huonosti. Anteeksi. On ikkunoita takana ja näin. Lumi on ihan se pieni peruskoira. Tyttö. Se on 5-vuotias. Tässä ei oikeasti näy yhtään mitään. Ärsyttävää. Mutta tässä on Lumi. Ja joo. Tässä kun mun tehdään joku eläinesittelyvideo jopa Lumeesta. No ei varmaan, kun se ei ole meidän eläin. Niin se haukahti. Siellä on varmaan joku ääniä kuuluu. Ja sitten on tietysti tämä meidän pikkuinen pyryymme täällä tuossa. No niin, oletko söpö? Sinä näyt vähän paremmin, kun tuo Lumi ei oikein näy. Kun Lumi oli tuolla. Näkyykö sinä? Kai sä näyt. Joo, Lumi on niin ihana ja sulainen pieni peruskoira. Se on niin viehättävä ja sitten Pyry on tällainen, no en nyt voi sanoa herrasmieheksi. Se koko ajan on tuon Lumen kimpussa. Mutta joo. Mä en tiedä, olikohan mulla jotain muuta sanottavaa. Hetki, mä mietin. Mä otan aivan hirveän kalpealta muuten tässä. Apua. Tää mennä sen edelliseen kuvauspaikkaan, tätä ikkunoista heijastaa valoa. No nyt tässä seinää vasten. Näin. Niin anteeksi tosiaan. Mun hiukset näyttää rasvasilta. Sori. Ja toinen sori on, että mulla on vinnejä vähän joka puolella naamaa. Mä en oo senkään takia oikein halunnut näyttää mun naamaa ennen kutiaa. Ja sit mä revin niitä ja näyttää aivan hirveältä. Anteeksi. Mä näytän aivan hirveältä oikeasti. Hyi. Mutta minä en tule nyt kuitenkaan olemaan. Eläimet ovat yhä tämän minun kanavani pääasia. Mutta nyt ei ollut oikeastaan tämän ihmeellisempää videomateriaalia. Oli tosi jännää kuitenkin näyttää naama tässä videolla. Ja se oli vähän niin kuin anteeksi pyyntönä, kun mä en kuvannut teille niinä päivinä, kun piti kuvata. Niin tää oli vähän anteeksi pyyntönä. Ja sitten muutenkin mun mielestä oli jo aikakin näyttää mun naama, koska mä en jaksa kuvailla koko ajan tai mun jalkoja tai varpaita tai jotain huoneen lattiaa, kun mä kävelen jossain. Niin kuin vähän siinä huoneen esittelyvideossakin. Mutta joo, eiköhän tää oikeastaan ollut tässä tää video. Ei tässä sen ihmeellisempää. Moikka!